Säröjen kauneus taas oli mulle selkeästi semmoinen toinen kirja. Ehkä että oli jo ikään kuin varmuus siitä, että Stella Julmalasta tulee romaani ja nyt minä teen toisen kirjan. Ja jossain vaiheessa latasin siihen aika paljon paineita ja mietin, että mahtaako siitä tulla niin kuin ikinä yhtä hyvää kuin siitä romaanista. Mutta sitten kun mä pääsin sen ajatuksen yli, niin oikeastaan Säröt on ollut kauhean kiitollinen kirja kirjoittaa. Siinä mielessä, vaikka romaani oli pitkä, monisyinen, monivaiheinen, mutta Säröt on syntynyt onnellisten tähtien alla. Ja sitä, vaikka se ei ole mikään kevyt kirja, on enemmänkin vakavan oloinen ja syvälle suuntaava, niin sen kirjoitusprosessi on ollut kyllä ihan silkkaa iloa ja nautintoa. Ja se on hyvin oma-ääninen kirja ja teki sen kirjoittamisesta aika niin kuin, sillä lailla helppoa ja myös nautinnollista.